No se on Tuula täältä terve, et ois varmaan uskonutkaan, jos en ois sanonut, mutta mie täällä minun kotimökissä tällä hetkellä on ja kaunis on päivä tai en mie tiedä oikein paljon tuo kello on, kun ei minulla täällä ole mitään kelloa, niin täällä minä vaan mökissäni oon ja teinpä tuossa ajan kuluksi ennen kuin ajattelin, että rupeen kuvata tätä videoa, niin tein tuommoisen öö, Tuulan hilujen tilanne tommosen niin kuin taulukon. Työ varmaan näette sen apauttiarallaa tässä nytten. Nyt on vähän nähtä, että missä me mennään. Että työ niin kuin näette siitä, että mihin raho on mennyt ja mistä raho on tullut ja paljon meillä on rahoa nytten ja paljon meillä on ollut rahoa ennen kuin me ollaan ostettu tuo traktori Jallolta. Ja jos työ voitte huomata noissa hinnoissa semmoista pientä eroa, että ne on noin arvioita, että ei ne ole ihan mitään niinku tarkkoja summia. Toki laina- ja osamaksut, nehän on tosi tarkkaa ja miten paljon rahaa on nyt ja näin, mutta niin, no siitä nyt näkyy, että paljon nyt syyskuussa on mennyt rahaa, että no joo, rahaa voi tulla lisää, rahaa voi mennä, mutta minä nyt ajattelin, että tuosta nyt näkyy jotain ja niin, minä olen täällä kotitontilla ja minä olen täältä nyt vähän kaadellut puita, en kauheasti, koska tässä on niin iso projekti, tai no ei tämä nyt iso ole, mutta projekti kuitenkin. Ja minä haluan tehdä tätä pikkuhiljaa, koska minulla ei ole vielä silleen mitään hirveän selkeää ajatusta, mitä minä haluan tänne. Minulla oli vaan visio, että minä kaadan nämä puut, että tästä tulee vähän avarampi. Ja tässähän menee tämmönen niinku, onko tämä nyt joki vai, no ei tämä kyllä joki ole. Tämmönen vesistö, onko se nyt puro tai tällainen, niin miten olisi kaunista saada tämmönen näkyviin tähän niin kuin tontille. Että kyllä se tuolta nyt vähän näkyy, mutta ei kauheasti. Mutta joo, mie tulin tänne kotitontille tällä hitsin rutkuttimella. Mie en oo vielä Koblerin kanssa päässyt oikein niin kuin ymmärrykseen, ostaako se vai eikö osta. Minusta vähän tuntuu, että hän ostaa, mutta ehkä hinnasta ei olla vielä päästy niin kuin ymmärrykseen. Tai no, Kobler voi selittää tuon tilanteen tonne kommentteihin, että anna tulla Kobler, kerro meille missä myö mennään, niin kaikki tietää, että missä myö mennään, mutta ei kai siinä. Meidän pitää nyt hypätä tähän rutkuttimeen selkään ja mie en tykkää tästä laitteesta niin kuin en yhtään, kun tää on vähän tällainen niin kuin vaarallinen ja kaikkea, mutta no ei auta, ei auta. Tota, joo, nonni, ajettiin jo puskaankin, kun ei osata ajaa yhtään. Ja niin, minulla olisi tänään tarkoitus saada noin niitto tai niin kuin heinätyöt loppuun tuolla ihan jäätävällä pellolla. Niin päästään tekemään jotain muuta. Siis ihan hirveetä, ei mie kyllä niinku osaa yhtään ajaa tällä rutkuttimella, niinku ei herra jumala. Ei, tässä pitäisi olla joku kypärä niinku päässä, että jos jotain sattuu, niin ei kävisi pahasti. Mut siis niin, jatketaan sitä paalain-hommaa. Minun piti jatkaa sitä viime videolla, mutta no eihän mie sitten niinku tehnytkään sitä loppuun. Tai siis niinku viime videon jälkeen, oho, mitä? Mitä helvettiä? Joo, siis mitä minä olen nyt selittämässä? Niin, että viime videon jälkeen minun piti tehdä sen paalaushomma niin kuin, ilman kameraa, mutta en mie sitten niin kuin tehnytkään sitä. Ja, tai no siis tehdään mie sitä ihan vähän. Herra Jumala nyt ihan. Hei, tää vekoti lähtee niin kuin, mie vaikka annan ilmatteeksi tän jollekin lapselle tai jollekin, mutta siis eihän tällä niinku kukaan aja, herran jumala. Ei niinku, ei, siis ei tuu mitään, mutta niin. Niin joo, niin tänään jatketaan sitten sitä paalaushommaa. Siihen jäi vielä niinku vähän tehtäväksi, että
mie sitä vähän edistin, mutta sitten mie ajattelin, että no, että tehdään se videolla loppuun. Ja sitten mie vähän kantelin jo paaleja kärriin ja mie vaan olin aika tuskissani, kun mie tajusin sen tosiasiaa, että tuonne myyntipaikkaan on ihan helvetin pitkä matka. Että no en mie oikein tiedä. Sinne on vaan niin tautisen pitkä matka, että mie varmaan teen niin, että mie käyn myymässä ne paalit ilman kameraa, koska silleen se olisi niinku järkevintä tehdä, mutta joo. Siis mie oon ajanut tätä tietä niin monta kertaa, että nyt luulisi oikeasti niinku tietävän mihin on matkalla, mutta ei vieläkään niinku jotenkin tunnu niinku löytyvää oikeaa tietä, niin mie veikkaan, että se oli tästä tänne. Ei mitään niinku hajua, että oliko se tietää. Mie kyllä mietin, että pitäisikö minun katsoa tuosta kamerasta. Joo, kamerasta katon, onko menossa oikeaan suuntaan, mutta siis kartasta katsoo, ollaanko menossa oikeaan suuntaan, joten nyt vähän jarrua ja pieni hetki. No joo, ei olla menossa oikeaan suuntaan. Siis mie oon oikeasti ajellut täällä niin monta kertaa jo. Niin miten mie en nyt tällä kertaa, kun mie otan kameran mukaan ja tän niinku mopon käyttöön, niin mie en vaan osaa ajaa täällä enää. Siis eihän tässä ole mitään järkeä, että mie ajelen täällä ees taas pitkin mäntyjä täällä. Oiskohan se nyt sitten ollut kuitenkin niinku, voi hyvät hyssykät tästä nyt päivästä nyt ei tullut taas yhtään mitään, mutta se oli vissiin kuukausi tänne. Kyllä minusta tuntuu, että oisko tää nyt oikea reitti. No nyt ollaan oikealla reitillä. Joo. Mie en tiedä, ootteko te nyt yhtään pysynyt kartalla tässä videossa, mutta niin, tänään siis on tarkoitus, että paalataan ja laitetaan ne paalit kärriin ja sitten no mie käyn sitten myymässä ne paalit tuonne niin kuin pitkän matkan päähän. Kauas kaikesta. Se on niin pitkä matka, että mie en kyllä ota varmaan kameraa mukaan, että jätän sen varmaan sitten tänne niin kuin kotipuoleen tai johonkin, tai mistä minä tiedän, voihan mie olla, että mie kuvaan siitä jotain, mutta niin, onneksi täällä ei ole nyt ketään niin kuin tullut vastaan pitkiin aikoihin, niin mie voin ajaa tässä nyt vähän, Herran Jumala, mitä? Juu, voin ajaa lujaa ja sitten niin kuin, eihän tää vekotin pysy yhtään hallinnassa. Mie en tajua, miten Jallu tykkää tästä. Tää on ihan hirveä vekotin. No nyt myö tiedetään, tuosta myö mennään tuonne, niin myö päästään tänne ja ai että. Ai niin, tosiaan. Niin, tiedättekö työ mitä? Tässä kun on tätä metsää tässä pellon vieressä, molemmin puolin, niin kuin tässä ja tuolla niin kuin alhaalla ja tuollakin on, niin me omistetaan tämä niin kuin metsä tämän pellon lisäksi. Niin, että se tarkoittaa vaan yksinkertaisesti sitä, että me jonain kauniina päivänä kaadetaan toi metsä tosta pois ja sitten ehkä laajennetaan tätä peltoa. Mie en tiedä, nämä on taas semmosia niin kuin höpinöitä tulevaisuudesta, että onhan tässä tietysti puuta kaadettavaksi, mutta on siinä hommaa. Mutta niin, mie tässä yksi kaunis päivä, tai siis sen viime videon jälkeen, lastasin näitä paaleja tähän kärriin, laitoin ihan kauniisti ja sitten heitin näitä paaleja tonne sivuun, että minä pääsen tänään jatkamaan tätä työtä ja kyllä muuten paalain on toiminut erittäin hyvin, kun laitettiin niistä paalilankaa, että ei ole niinku mitään ongelmaa ja hurmuri täällä komeilee pellon nurkassa, ai että on muuten kaunis traktori, ai, kyllä on nättiä, hypätään tuosta kyytiin ja mutta ei kai siinä, laitetaanko nyt vaan hurmuri käyntiin? Siis mitä helvettiä? Mitä? Ei. Ei, herra Jumala, mitä hemmet? Mikä tässä nyt on vikana? Joo, joo. Mitä? Ei kai tää nyt oikeasti meinaa, että tää meidän paalaushomma nyt niinku kusee tähän.
että meidän traktori ei, Herran Jumala. Miten mä onnistun oikeasti valikoimaan sellaiset päivät näihin videohommiin, kun Tuulalla ei mene yhtään putkeen, mutta siis kahtokkee työkin. Kun tää ei käynnisty tää meidän vehe. Ei millään. Ei. Ja jos mä nyt ihan oikein ymmärsin tuosta niinku kieliä, niin jotain tää akusta nyt huutaa, että ei ole niinku, joku on liian alhainen ja voi Herran Jumala. Voi, ei. Joo, en ajatellut, että tämmönen takaisku tulisi nyt tähän päivään, mutta jos me aukaistaan tuosta, nähdäänkö me niinku tänne yhtään? Siis tosiasiahan nyt on semmonen, että Tuulahan ei ymmärrä yhtään mitään näistä asioista, että mie en oikein tiedä, mitä minun pitää tehdä tässä, mutta sen mie tiedän, että joo, jos me saadaan tuo me saadaan irti tuosta. Ja tää vekotinhan ei liiku sitten, ei metrin vertaa mihinkään. No tuo paalain onneksi ei ole kauhean painava, että kun me kovasti työnnetään, niin me saadaan tuo vähän sivumpaa. Nimittäin voi luojan lykkö, onneksi me ostettiin se toinen traktori, koska miettikää nyt, jos meillä ei olisi, niin me oltaisiin aivan kusessa. Minusta tuntuu kyllä siltikin, että minä on aivan kusessa, koska jos tuo nyt menee rikki, tai siis meni rikki todennäköisesti, ja jos sen huoltaminen maksaa ihan kauheasti, niin kuten työ tiedätte, että Tuulalla ei ole edes 4 tonnia rahaa, ja kohta vaihtuu kuukausi, ei vielä, mutta ei tässä kauaa enää mene, kun kuukausi vaihtuu, ja mie en oikeasti tiedä, että saako tästä videosta nyt yhtään mitään selvää, mutta joo, mä en nyt oikein tiedä. Lähdetään nyt kuitenkin kotipuoleen. Onneksi mie tulin tällä mopolla. Siis mikä sattuman kauppa, että minulla on ollut nyt näin hyvä tuuri, että mie on ajatellut, että mie lähden tänään mopolla liikenteeseen ja tälleen, koska jos minulla ei olisi nyt ollut mitään kulkuneuvoa, niin olisi pitänyt soittaa tyyli Jallulle ja Jallu olisi varmaan ollut nukkumassa, en tiedä mitä se on tekemässä, eipä ole paljon kuulunut hänestäkään. Hei muuten, muistatteko työkin, että Jalluhan sanoi, että se voi huoltaa tuommoisia vanhoja vehkeitä. Niin, että osaisiko Jallu sitten korjaa tuollaisia vanhoja vehkeitä, jos sillä löytyy tuommoista taitoa, että olisiko Jallu meidän no en mä nyt tiedä, onko pelastava enkeli oikea juttu tähän, mutta mistä hemmetin suunnasta mie nyt tulin? Se taisi olla kuulkaas tästä. Ei se kyllä. Siis mie ihan äsken menin tästä ja nyt mie en muista enää mistä mie on tullut. Niin, no, ei varmaan pelastava enkeli siinä mielessä, mutta no ehkä Jallulta löytyy jotain oppia ja taitoa tommosiin asioihin, niin minun pitää varmaan ehkä soitella sille ja kysyä, että oho, siinä jäi peura alle, mutta siis kysyä, että mikä tuohon auttaa ja voisiko se tulla katsomaan, mutta ei palata asiaan, kun minä on kotona, nimittäin minun pää on nyt niin sekaisin tästä päivästä, että joo, katsellaan kotona tilannetta. No se on terve täältä taas ja ei ole Jallu käynyt hakemassa puita, vaikka minä sille kovin sanoi, että käypi hakemassa ne, mutta täällä ollaan kotona ja joo, minä ton pellon muuten kylvin kunnolla, kun minä tuossa, oliko se nyt yksi video, no en minä muista millä videolla minä sanoin, että pari kohtaa jäi ilman kylvöä, niin mie sitten hoidin tuon loppuun. Ja jätetään tää hitsin rutkutin nyt. Tää ei nyt yhtään pysy minun käsissä, että no jätetään se tohon ja että kun on täällä kotipuolessa niin rauhallista ja kotosaa. Mie taisin viimeksi sanoa, että tuolla kaukana kaikesta on tosi rauhallista, mutta
Minä en oikeasti enää tiedä, että onko yhtään rauhallista, kun katsoo tätä tilannetta, mutta onneksi tämä meidän pelastava enkeli nyt ehkä voi auttaa meitä tänään. Mie en tiedä yhtään, että toimiiko tämä. Mie kyllä tämän harrastin kylvöä ja hienostihan se toimi, mutta voi vitsi, jos tämäkin niinku oikeasti lahoo, niin mie en oikeasti tiedä, mitä mie teen. Pitäisikö minun kuitenkin vielä varmuudeksi tankata tää, että mie en tiedä, että onko Jallu tankannut tätä milloin viimeksi, mutta koska mie on niin kuin tämmönen hyvä omistaja, niin mie kyllä tankkaan. Laitetaan toi tohon ja ottaiskohan se tuota ainetta. Mie toivon, että tää toimii, koska niinku minulla on aika huonoja kokemuksia näistä vanhoista rutkuttimista, mutta joo, katsotaan. Kyllä me tuosta varmaan päästään. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tästä videosta nyt kyllä. Tää on Tuulan Sekasorto Oy. Joo, se voisi olla minun niinku videoiden nimi tästä edespäin, mutta ei ole Jallu hakenut tuota karhotintakaan tuosta, kun mie toisen tuohon sillä, että tuopi otettuu tuon karhottimen, jos niinku tarvihtee johonkin, mutta eipä sillä taida olla mitään niitä hommia nyt hetkeen, niin varmaan se on tuossa minun pihakoristeena tovi. Ja kahta kun nämä puut on levinnyt tuohon tielle, pitäisi tehdä asialle jotain, mutta joo, nyt on Jallun entinen vehe käytössä ja katsotaan, että onko tästä munamankelista nyt yhtään mihinkään, että hurmuri nytteen petti meidät, mutta se on silti hyvä traktori, vaikka se tolleen teki. Mutta joo, no ei kai siinä. Lähdetään vaan tonne meidän pellolle ja hetkonen. Jallu sanoi, että se oli jättänyt tuon, mikä toi nyt on, auran, hyntöauran johonkin. Jos mie tarvihen, niin mie voin noutaa sen sieltä. Ja minullahan on ollut tässä niin kuin hullu ajatus, että mie kynnän sen kaukana olevan pellon. Niin miehän voisin sen kyntää nytten tässä sitten samalla, kun mie paalaan sen. Mie en tiedä, että sopiiko se nyt tähän samaan videoon. Mutta joo. Miepä vielä tutkin, että missä se itsin aura on, niin mie käyn noukkimassa sen mukaan, niin sille, että nähdään siellä. Siis mua alkaa nyt vähän epäilyttää tää meidän niinku paikka, mihin meidän pitää mennä. Se on kuulemma jossain täällä. Mikä ihmeen rakennus toi? Joo, ei mitään hajuu. Mutta ollaan aika lähellä kauppaa, nimittäin se ei ole hirveän kaukana, mutta täällähän se näköjään on. Siis omistaako Jallu tästäkin jonkun pellon vai? No joo, on kyllä. Joo, no en mietiä. Otetaan tuo vekotin tuosta takaisin meille käyttöön. Saahanko myö? Joo, saahan myö. Kaunis on tuommoinen pelto, tuommoinen pieni ja siro, mutta tämmöisen rakennuksen vieressä. Omistaako Jallu tuonkin rakennuksen? No ei kai nyt sentään. Ei sillä varmaan ole niin paljon rahaa, mutta jos minä nyt katsoin meidän karttaa, meidän hienoa paperikarttaa, niin meidän pitää nyt tästä lähteä tänne. Ja joo, voi vitsi. Mie toivon, että tää niinku loppupäivä tästä menisi ihan niinku rattosasti ja ai vitsi kun muuten on kaunis sumu. On nättiä. Mikäs tässä taas ajellessa ja näin, mutta mie en oikein tiedä, että millä hitsillä mie ton hurmurin tuolta niinku revin irti tuolta pellosta, että se voi olla kyllä vähän hankala juttu, niin kuin on hankala juttu päättää, että kumpaan suuntaan lähetään. No, mie katon kartasta hetki pieni. No se on näköjään vaan tästä suoraan, niin mie en oikein tiedä, että millä mie hurmurin revin irti sieltä pellosta, koska kyllähän minun pitää niinku jotain keksiä, että mie saan niinku kynnettyä sen koko pellon. No ehkä Jallu voi meitä auttaa siinä asiassa, tai sitten me vaan oikeasti keksitään jotain niinku hullua. Mie luulen, että rompparilla olisi vehkeet ja vermeet sellaiseen hommaan, mutta
mie just ajattelin, että jes, että nytten kohta saadaan myytyä paaleja, sitten myös saadaan rahaa. Ja mikä takaisku? Siis hei, Hurmuri, miksi sä teit meille näin kaiken tämän jälkeen? Niin päätät sitten tehdä tälleen. Ja nythän me ollaan meidän kotitontilla. Täältä me lähettiin, tänne me päädytään ja joo, on kyllä, joo. Hei, tehkö oikeasti nyt sillä lailla, että palataan sitten oikeasti asiaan, kun me ollaan siellä pellolla, koska tää on taas tämmönen niin kuin ajetaan video. No täällä sitä ollaan ja joo, ehkä me nyt vaan jätetään tää kyntöaura tähän. Noi, minulla alkaa olemaan kohta koko omaisuus täällä yhdellä pellolla, että 2 traktoria, kärriä, paalaajia. No tuo ei ole kyllä tuo kyntöaura miu, mutta kovasti se on ollut miun käytössä, niin mie on tämmönen niin kuin, mikä tää nyt on, tällainen niin kuin ylläpitohoitaja, ei kun vuokraaja, vai mikähän se on? No jos olisi hevonen, niin me oltais vuokraaja, kun me käytetään sitä noin paljon. Mutta nyt mie kokeilen, että hei, hyvinhän tää tästä liikahtaa. Joo, mahtavaa. Mutta en mie kyllä jaksa uskoa, että me Hurmuri saadaan yhtään mihinkään tuosta. Voi siis ihan niinku oikeesti. Mikä tuuri mummolla on, että nämä laitteet hajoaa tällä lailla, mutta ehkä Hurmuri vaan nyt on siinä. Saadaanko me vähän? No joo, ei myö saada. Annetaan Hurmuri nyt levätä siinä. Se on raatanut niin paljon töitä, että ehkä se on vaan nyt korkea aika, että hänkin saa nyt levätä tuossa. Mie toivon, että se ei kauhean kauan lepää tuossa, koska mie tarviin sitä enemmän kuin ikinä. Ja mie nyt osaa yhtään käyttää tätä traktoria, että saadaanko myö tuo. Kyllä me varmaan noin saahan tuo perään ja nyt me nostettiin tuo, laitetaan toi alas ja tuo päälle ja nyt oikeasti toivokaa parasta, että me saadaan tää paalaushomma tehtyä. Ei kai, ei herra jumala. Tässä Jallun traktorissa ei kuulkaas taida olla. No ei tässä ole edes painoja niinku edessä. Ja hyvin huomaa, että tää etupää vähän niinku tuntuu niinku heiveröiseltä, että ei jestas ihan nyt oikeesti. Ois Jallu voinut ehkä nämä painot ostaa tähän traktoriin tai jotain, kun miten me saadaan paalattua, kun tää ohjaaminen on hyvin niinku hankalaa, mutta joo, katsotaas. No hyvinhän se meidän paalain kehrää. Kyllä tästä päivästä nyt taitaa jotain tulla, mutta kyllä tuo Hurmurin kohtalo nyt on kyllä aika kova takaisku, että katsotaan, että saanko mie korjattua sen ja kuinka kalliiksi se tulee ja nyt mummo ei kyllä yhtään osaa käyttää tätä kameraakaan enää. Eihän mie näe mitään tehdä. Ei me voi tuommoisesta niinku kuvakulmasta kuvata mitään videoa, mutta tässä ei olisi enää kauheasti niinku paalattavaa. Mutta kun sinä olet oikeasti karhuttanut tämän pellon niin huonosti, niin tuntuu, että vaikka ei olisi kauheasti töitä, niin silti sinä teet ihan älyttömästi hommaa. Mutta joo, minä ajattelin, että minä tänään pääsen tästä pellosta eroon, mutta minusta tuntuu, että tässä pellossa on jotain niinku kauheata niinku epäonnea. Tai ehkä tämä pelto on oikeasti kirottu, että se joka tämän möi minulle, niin on laittanut tähän jotain kirousta, koska miten voi oikeasti yhdellä pellolla olla näin paljon ongelmaa, että ensin ei paalain toimi. Okei, joo se paalain juttu oli vähän ehkä nyt tuulaan syytä, kun ei tarkistanut paalilankatilannetta, mutta kuitenkin mikä ajoitus, että se osui tähän pellolle. Ja sitten minun traktori päättää tolleen hajota, tai en tiedä, että onko se hajonnut vai niin kuin mitä tolle pitää tehdä. Mie en ole mikään tietäjä näissä asioissa, että nyt ottakaa rauhallisesti siellä kommenteissa ennen kuin
ootte silleen, että Tuula helvetti, mitä siellä niinku sekoilet, että ei se ole hajonnut, että teet sille näin ja näin ja sit se toimii, mutta no ei Tuula voi ymmärtää tämmöisiä asioita, kun mie vaan ajan näillä. En mie näitä huolla itse, että huoltaja pitää olla joku muu kuin mie, että, tai onko se huoltaja? No hoivaaja tai joku tämmönen kuitenkin. Toivottavasti me saataisiin tästä vielä niinku muutama paali tehtyä, niin ehkä myös sitten tienataan rahaa. Rahaa jonkun verran, että voidaan kuluttaa se yhtä nopeasti, kun ollaan saatu tienattua. Voi herra jestas. Kyllä on lystiä taas kerrakseen. Ehkä me ensi videolla voidaan tehdä jotain muuta kuin tätä kaukaisinta peltoa, tai sitten ei. En tiedä, mutta mie voisin kyllä vähän koittaa tuota hurmuria, että saataisiko myös se liikkumaan yhtään mihinkään. Ihan tälleen toisen traktorin avulla. Voisiko se liikkua? Niin saataisiko myö sitten tehtyä tällä pellolla toi kyntäminen vähän helpommin, koska muuten toi jää niin kun aika ikävästi tielle toi meidän traktori, että tuosta kun pitäisi kyntää, mutta miten siellä kynnät, kun traktori seisoo tiellä, että jätäks siellä sen kyntämättä vai mitä siellä sille sitten teet, niin joo. Tuolla ylhäällä oli vielä vähän tavaraa, niin saadaanko myö? Kyllähän me nyt tästä saadaan. Ihan hyvin tää traktori toimii, että niinku ei ole toistaiseksi vielä kovinkaan kusetettu olo kaupoissa, vaikka mie tiedän tämän traktorin menneisyyden, mie tiedän mitä Jallu on tehnyt tälle, niin mie haluan silti uskoa, että tää traktori on meidän käytössä ihan niin kuin nappivalinta. Pestähän tää täytys ja ehkä maalata ja kaikkea, tää näyttää aika niinku huonolta tää meidän traktorin tilanne, että hurmuri sentään näyttää siltä, että se on niinku edukseen, että se on niin kauniin värinen ja minun piti maalata toi hurmuri, mutta en mie oo sitten raaskinut sitä vielä. Mutta ehkä mie voisin sen tässä jossain kohin tehdä, mutta josta alkaa tuntumaan siltä, että me ollaan nyt paalattu tää koko pelto. No ehkä tuosta voisi ottaa vähän, mie en tiedä kyllä miten. Kun ei täällä oikeastaan oo mitään, paitsi että olisiko tästä vielä vähän otettua? Tähän on vähän jäänyt. Tuossakin olisi vielä. Oiskohan se nyt melkein siinä? Saahaanko me tuosta vielä? Kyllä me tuo saadaan. Noi. Eiköhän se ole hyvä. Tossakin kyllä olisi tommonen pieni. Nämähän on tietysti vaan rahaa. Pitää ottaa mukaan. Sitten vaan paalain kiinni ja noin. Toi paalainkin meidän pitäisi huoltaa, että pitäisi pestä. Meillä ei ole kyllä mitään, missä me voidaan niin pestä nää, että me ei omisteta mitään tollasta, mikä se nyt onkaan, painepesuri tai semmoista, millä me voitaisiin vähän pestä näitä laitteita, mutta jotain näille pitäisi tehdä. Jätetäänkö tää? No jätetäänhän me. Totta kai me jätetään toi tohon. Ja sit meidän pitäisi ottaa kärri meidän perään ja no kyllä tuohon jäi vielä tommosia pieniä kohtia, mistä olisi saanut, mutta no, annetaan niitä olla. Niin otetaan toi kärri tohon perään, että saadaan toi ehkä vähän lähemmäksi ajettua ja näin, niin saadaan vähän helpommin tehtyä nämä lastaukset tähän kärriin siitä vaan ja laitetaan liinat kunnolla kiinni, että nuo paalit ei tipu ja sittenhän meillä on tässä tää paali, niin otetaan se mukaan, niin ei jää tänne tielle seisoon. Mie toivon, että kukaan ei ajele täällä päin, koska täällä on tilanteita, että kun tuo hurmuri seisoo tuolla jossain ja minulla on paljon vehkeitä täällä pellolla, niin joku varaskin voisi hyötyä tästä ihan hirveästi, kun käy täällä vähän tutkailemassa, että ahaa, että täällähän olisi niinku paalainta ja traktori tarjolla, että otaanpa tuosta vaan ja
näin, niin eihän täällä ole ketään niinku silmännäkijöitä, että kuka se varassa on ollut. Saahanko me, kai me voidaan laittaa tuo paali tuohon. No ei kai se nyt, no totta kai se tippui tonne toiselle puolelle. Voi herran jumala nyt, otetaanhan tuo ja laitetaan toi paremmin tonne. Minä toivon, että näistä paaleista tulee nyt hyvin rahaa, että ei niinku, tai niinku selvittäisi nyt tää kuukausi edes, että meillä on noin osamaksut ja lainamaksut tulossa maksuun, niin oikeasti hirvittää tää tilanne. Ja no, liikkuuko sitä meidän traktori? No niin, liikkuuhan se. Niin hirvittää tää tilanne, kun no, te tiedätte tämän tilanteen, että traktori todennäköisesti hajosi ja täytyisi lainaa ja niin osamaksuja maksaa ja kovasti koita rahaa tehdä, mutta rahaa vaan menee joka paikkaan ja voi kauhea tilanne. Älkää koskaan ostako maatilaa ja ruvetko niin pitämään jotain maatilaa, jos teille ei ole oikeasti ihan hirveästi rahaa, että eihän me oltaisi tässä tilanteessa, jos Jallu olisi siellä Jokihaarassa hoitanut hommat niin hyvin, että ei olisi tarvinnut itse paeta paikalta. Tai siis, no kyllähän se oli osittain myös Tuulankin syytä, että miksi me ollaan täällä. Kyllähän Tuulaakin kusetettiin siellä Jokihaarassa niin paljon, että eipä siellä olisi hirveästi ollut mitään vaihtoehtoja. Mutta kyllä se oli aikamoinen hurja juttu Jallulta se tilanne, että te olette varmaan katsonutkin sen videon, kun se on kertonut sitä tilannetta. Ja kovastihan se Jallu meitä syyttää siitäkin asiasta, mutta kyllä se todellisuus on ihan toista. Uskokaa vaan. Mutta nyt eletään täällä ja täällä tämä todellisuus on oikeasti ihan totista totta, että täällä ei ole niinku mitkään värikynät käynyt kylässä tai mitään, että täällä Venäjällä on vaan niin vaikea elää, kun tulee näitä takaiskuja koko ajan ja yrität oikeasti suunnitella sinun elämää silleen, että sinä oikeasti pärjäät ja kaikkea ja sitten vaan kaikki levii käsiin ja mie en tiedä, miten hyvin Jallulla menee se elämä, että sillä varmaan kukostaa vähän paremmin kuin meillä. Yllättyneet menkää pari jonoa, jos tää on oikeasti totista totta, että Jallulla menee paremmin kuin meillä. Mie en jotenkin jaksa yhtään uskoa, että asiat olisi sillä lailla. Tämä meidän kuorma nyt ei ole ainakaan mitenkään kovin hieno, mutta jos mie laitan nyt ne liinat on hyviä, mutta siis meinaako tämä meidän traktori oikeasti, että tässä ei niinku pidä mitkään jarrut tai no miksi tää nyt ei liiku mihinkään, mitä? Hei, älä nyt sinäkin hajoa siihen. Kauheeta. Pitäisikö oikeasti tehdä niin, että mennä oikeasti kauppaan, ottaa lainaa niin paljon ja ostaa ihan kunnon rutkutin, kun ei näillä vanhoilla käytetyillä vehkeillä tie yhtään mitään, että nämä kaikki vaan hajoaa tänne tien poskeen ja Tuula joutuu maksaa omaisuuden näiden huoltokuluista ja ei ole mitään järkeä missään ja joo, ei ole mitään järkeä tässä minun kuormassa ja en tiedä, pitäisikö minun laittaa kamera kiinni kohta, kun alkaa tämä tilanne vaan niin kuin menemään vähän sos hommiin ja en minä oikein tiedä. Katsotaan, jos me nyt saataisiin tämä kääri täyteen näitä paaleja, mutta alkaa tämä Tuulan kuvaaminen olla kyllä nyt vähän sellaista, että Tuula on nyt vähän niin kuin Tuula ei enää oikein tiedä, että mitä se on. Että mie niin ajattelin, että tämä päivä olisi semmoinen erittäin kiva ja rauhallinen ja kaikki asiat toimis hyvin ja saataisiin tehtyä rahaa ja saataisiin edistettyä tätä peltoa. No okei, me ollaan saatu edistettyä tätä peltoa, mutta niinku, kyllä toi hurmuri vaan pisti meidän pään niinku ihan totaali sekaisin, että ei tämä tilanne voi olla tällainen, että se nyt tuohon leviää ja mie on ihan kädetön tämän asian kanssa ja mie en tiedä mitä minun pitäisi tehdä ja
Voiko tuo paali kestää oikeasti tuossa? Kai se voi. Eihän mie tiedä, että voiko se kestää, mutta ehkä me tehdään niin, että mie kerään nämä paalit täältä kärriin ja no sit mie voisin aloittaa tuon kyntämisen. Mutta niin, no Hurmuri tekee tästäkin asiasta vähän vaikeampaa, että jos se olisi jossain muualla kuin tuossa melkein keskellä peltoa, niin asiat olisi ehkä vähän helpompaa, mutta jotain vielä tuon paalin. Tuonne jäi vielä pari paalia, mutta koska minun tarkoitus ei ole myydä niitä tänään, tai siis tässä videolla ei ole tarkoitus myydä, niin no hei, ette ole tosissaan, että työ tiputte sieltä. Olisi pitänyt laittaa liinat kiinni, kun eihän nää kestä missään. Niin, minä voin noukkia nuo paalit tuolta sitten myöhemmin. Pitäisikö minun äkkiä mennä ja laittaa nuo liinat kiinni? Nyt on kaunis kuorma tehty. On nätti, mie tiedän, että työkin sanot, että nyt on tuulella nätti kuorma. Ajetaan toi meidän kärri johonkin. No mihinkäs me nyt ajettaisiin, ettei se ole meidän tiellä? No, jätetään se nyt vaan tyysti tähän keskelle tietä, että kuten minä sanoin, täällä ei varmaan kukaan ajele, ja jos ajelee, niin otan osaa, kun tuommoinen kärri tulee keskelle niin kuin tietä, ja sitten jos on kovaa vauhtia eikä ehdi tekemään mitään, niin se on sitten onnea ja menestystä sille kuskille, mihin ratkaisuun päätyy, mutta Tuulalle ei kannata soitella, että Tuula ei ole mihinkään syyllinen, kun Tuulan pelto on tässä. Ja no en ihan tätä tietä kyllä itse omista, mutta pitäisi kyllä tietää, että täällä pellolla joku ahkera työntekijä tekee töitä hikihatussa, niin pitäisi kyllä pystyä varomaan niin kuin kaikkea. Ja ei meinannut. Mutta joo, otetaan toi meidän kyntöaura tuosta, tai siis ei tää nyt edelleenkään meidän oo, mutta sovitaan, että tää nyt on leikisti meidän, että Jalluhan ei koskaan katso näitä videoita, niin eihän se koskaan tiedä, että mitä minä täällä videolla selitän. Mutta siihen vaan, ja olisiko se niinku, no nythän se laulaa hienosti. Tää on kiva vehettää kyntöaura, tästä minä tykkään, tää toimii. Mutta ei kai siinä, aletaan vaan kyntämään tätä peltoa ja tuossa menee joku tie. Eihän minä tuotakaan ole tajunnut, että mihin tuo tie mukaan oikeasti vie tuossa. Tuonne mehtää. Onkohan siellä joku salainen paikka, että pitäisikö meidän käydä kahtomassa, että mihin tuo tie vie. Ei siellä kyllä varmaan ole mitään, mutta voisihan siellä olla jotain aarteita. Ehkä vastaus Tuulan miljoona ongelmaa, että mitä Hurmurin suhteen tehdään. Siinä se vaan oottelee, että mie jotain sille teen, mutta mitä mie mukaan sille teen, kun mie en osaa mitään tehdä. Ja kyllä tulee komian näköinen pelto tästä. Kyllä kelpaa. Tätä hommaa me voitaisiin jatkaa tässä nyt hetki pieni. Ja sen jälkeen mie varmaan oikeasti lähden päiväunille. Kyllä tää päivä vaan vaatii kunnon unet. Ja mie varmaan soittelen Jallulle tai en mie tiedä minne mie soittelen. Hyvä olisi, jos toi meidän tie tonne kasvihuoneelle säilyisi, niin nostetaan toi. Niin joo, en tiedä mitä mie sitten sen päiväunien jälkeen teen. Teekö mie jotain hyvää ruokaa ja katon jotain sarjaa ja niinku, mietin elämää, että miksi me ikinä koskaan tänne lähin ja näin, vai sekin voisi olla kyllä ihan hyvä idea miettiä, että mitähän tuli tehtyä, että olisiko pitänyt vaan sitten jäädä niinku, no Jokihaaraa olisi voinut jäädä, mutta olisiko pitänyt lähteä Hollantiin siitä äkkiä, olisikohan ne ottanut minut takaisin sinne töihin, samaan työpaikkaan missä minä olin. Ne jäätävä isolle. Olikohan se lehmätila, missä minä olin töissä? Oli varmaan. Niin sinne olisin voinut mennä takaisin töihin ja elää elämäni onnellisesti loppuun asti, koska no nyt myö ei oikein varmaan eletä meidän elämää onnellisesti loppuun asti täällä. Mie toivon, että meidän tulevaisuus tuo joskus jotain niin kuin parempaakin,
että me niinku onnistutaan joskus jossain. Että ei olisi näin paljon vastoinkäymisiä, kun hyvin tää pellon teko nyt tässä onnistuu. Että kyllä tää Jallun entinen munaraketti, vai mikähän tää oli nimeltään? Ei, munarakettihan voisi olla hyvä nimi tälle. En tiedä, se on kyllä aikamoinen nimi. Niin kuitenkin hyvin pelittää tää. Että ei ole niinku mitään ongelmaa. Ja nyt minun pitäisi kohta nostaa että toi meidän kaunis tie ei mene tosta pilalle. No joo, tuo tie on kyllä nyt vähän mennyttä kalua toi. Ihan, no. Joo, en tiedä. Minun pitää varmaan tuohon tehdä oikeasti joku kunnon tie, jos mie niinku päätän jättää noi kasvihuoneet tänne. Minä oon miettinyt niiden siirtoakin jonnekin, mutta en minä oikein tiedä, että onko se järkevää, mutta minä ajattelin, että minä olisin tällä videolla ehtinyt. Hei, mihin me nyt jäätiin kiinni oikeasti nyt? Eikö tällä traktorilla nyt tee hevohelvettiäkään? Siis me meinataan oikeasti jää jumi tänne pellolle, kun me tehdään vähän peltotöitä. En oikeasti tiedä, että minkä pilipalivehkeen mie meni ostamaan Jallulta, mutta joo, koitetaan jos me saatais tää pelto tehtyä. Tässä on kyllä niin paljon tehtävää, että voi olla, että me jatketaan tää ensi videollakin vielä. En mie kyllä tiedä, jaksanko mie enää tehdä miljoonaa videoa täältä. Minun pitäisi kuitenkin vielä kylvääkin tää pelto ja kaikkea mahdollista, niin ehkä me pakosti vielä tehdään joku video tästä pellosta. Minä en oikein tiedä, että mitä minä kylväisin tähän. Järkeväähän olisi kylvää tätä ruohoa. Nyt me pilataan meidän tie lopullisesti. Niin olisi järkevää kylvää ruohoa, mutta minä olen miettinyt vähän jotain muutakin, että saisiko jostain vähän parempaa rahaa. Pitää nyt vähän katsoa tätä tilannetta, että minä alan kyllä huolestua tästä minun tilanteesta kyllä ihan totaalisesti. Että minä en tiedä miten minä selviin tästä kuusta, kun tulee toi lainanmaksu ja osamaksut ja ihan kaikki maksut päälle, että milloin me saadaan hurmuri takaisin käyttöön. Voi olla, että siinä voi mennä hetki jos toinenkin. Ei auta lyhistyä tähän, että kun me ollaan tilallisia, tilalliset kokee aika paljon kaikkea vastoinkäymisiä, niin vaikka me ollaan tässä videolla nyt oikeasti aika epätoivoisia, niin olisitte työkin varmaan oikeasti epätoivoisia, jos teidän luottotraktori hajoaa ja teidän tilan työt on pahasti kesken ja teidän pitää jostain taikoa rahaa ja ei saisi yhtään rahaa enää mennä ja te tiedätte, että rahaa tulee vaan menemään ja joo, en tiedä. Ehkä minä vaan päätän tämän videon tähän ja mie rupean editoimaan tätä piakkoa ja mie katson sitten, että tuleeko tästä videosta nyt yhtään mitään. Mutta vaikka me ollaan epätoivoisia, niin kyllä mie tiedän, että me tästä selvitään. Ollaan selvitty ennenkin ja ei auta jäädä makaamaan maahan, että mennään sitten eteenpäin ja näin, mutta ei kai siinä. Katsotaan vielä tuota hurmuria, että lähtisikö se kuitenkin käyntiin. Mie haluaisin jotenkin uskoa. No hei, ei minun pitänyt tähän traktoriin tulla. Tuo ei ole hurmuri. Tuo on kaikkea muuta kuin hurmuri, mutta lähtisikö tää käyntiin? Voitteko työ nyt uskoa, että tää lähtisi? Joo, ei. Ei se vaan lähde, mutta ei kai siinä. Kattellaan, että milloin me kuvataan seuraavan kerran videoa ja saanko me tästä videosta nyt mitään editoitua. Tää on kyllä aivan kaos tää video ja näin, että jos sä oot niinku selvinnyt tänne asti jotenkin järjessäs, niin heitä jotain kommenttia, että mitä tykkäsit ja mikä sinun niinku tunne on, että mitä hurmurille käy, mitä Tuulalle käy, että selvitäänkö me tuosta rahallisesta tilanteesta yhtään mihinkään, mutta heitä ihmeessä kommenttia. Mutta nytten Tuula lähtee päiväunille ja
Ehkä niin kuin itken itseni uneen tämän jälkeen, en mieti, no en mä nyt oikeasti. Mutta kattellaan. Ehkä minä ensi videolla on saanut kynnettyä tämän pellon, mutta ei kai siinä. Se on nyt vaan. Moi moi!